Tervetuloa seuraamaan Tompan keittiötä. Tomppa tekee tänään meille kanasalaatin. Reseptin Tomppa kehitti maatessaan Nekalan katuojissa rahattoman. Haluatko Tomppa kertoa meille näistä ajoista? Ahaa. Siirrytäänpä katsomaan, mitä me tarvitsemme. Tähän tarvitaan kanasuikaleita, pannu, juustohöylä, juustoa Ja hyvää mieltä. ja sitten vaan pannut kuumaksi. Lisää hiukan öljyä ja kanasuikaleet. Mätki kanasuikaleet, kunnes ne suostuvat antautumaan. Tässä vaiheessa voitkin etsiä kaapistasi puhtaimman lautasen ja asettaa kanat lautaselle. Kanoille kaveriksi vähän juustoa. Näin saatiin aikaan makoisa kanasalaatti, johon sopii kylkeen omatekoinen leipä. Tomppa suosittelee tätä reseptiä kaikille. Muista haippii ja subscribea. Jos pidit videosta, jätä peukkuu. Muista myös jättää kommentteja alla olevaan kenttään. Rauha ulos, A-kylä.